Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä en sinänsä vihaa uuden vuoden tavoitteita, mut ei ne ehkä ihan mun lempparijuttukaan oo. Mut mä silti tein niitä itse. Ja mä ajattelin, että mä jaan teille nytten mun tällaisen tavoiteharjoituksen. Mä pidin vuosi sitten Steve-studiolla luentoa tavoitteiden asettamisessa, missä me tehtiin ensin kerroin vähän teoriapohjaa ja sen jälkeen tehtiin yhdessä SMART-tekniikan mukaiset tavoitteet kaikille, ketä siellä oli paikalla. Ja mulla oli tähän tällainen moniste, minkä perusteella me tehtiin. Niin mä jaan teille nyt, että miten voit esimerkiksi asettaa tavoitteita, jos et ole vielä asettanut. Ja jos oot asettanut, niin onko ne hyviä tavoitteita? Ensimmäisenä kirjoita ylös 3-5 asiaa, mitä sä olisit halunnut tehdä viime vuonna, mutta sä et tehnyt. Oli siis sitten joku, että haluan opetella seisoa käsillä tai haluan käydä ulkomailla tai joku tollainen. Siten sä tajuut vähän itse sen, että mitä sä et tehnyt, mitä sä olisit halunnut tehdä ja olisiko se joku sellainen juttu, minkä sä voisit tänä vuonna ottaa tavoitteeksi. Seuraavaksi kirjoita 3-5 sanaa, mitkä kuvaa sun tätä vuotta. Eli mulla esimerkiksi voisi olla sellaiset kuin yrittäjyys, koulu loppuun, rutiinit, mihin mä haluan keskittyä, tai mitkä on sellaisia juttuja, mitkä kuvaa mulla tätä tulevaa vuotta. Sen jälkeen näihin 3 kohtaan kirjoitat jokaisen pari juttua. Eli ensimmäisenä kirjoitat, että mitä asioita sä haluat oppia. Se voi olla esimerkiksi joku uusi taito, joku fyysinen taito, tai se voi olla vaikka uusi kieli. Sitten sä kirjoitat pari juttua siitä, että mitä sä haluat olla. Haluatko sä olla vaikka urheilullisempi, haluatko sä olla yrittäjämäisempi tai luovempi. Seuraavaksi, että mitä asioita sä haluat tehdä. Haluatko sä vaikka käydä ulkomailla tai käydä vaeltamassa tai tehdä ihan mitä ikinä keksitkään. Seuraavaksi sä valitsit kaikista näistä 3, mitä sä haluat oppia, mitä sä haluat olla ja mitä sä haluat tehdä. Näistä valitsit jokaisesta yhden asian. Sen jälkeen sä kirjoitat 1-3 tapaa jokaisen niistä alle, miten sä tulet saavuttaa tämän sun tavoitteen. Mun lempariasia tavoitteiden suunnittelussa on se, että suunnitellaan 4. vuosittain. Eli sulla voi olla nämä tavoitteet esimerkiksi ensimmäiseen 3 kuukauteen, tai sitten sä voit vaihella, että mitkä sopii mihinkin neljännekseen, mutta mä tykkään siihen, että on se 12-13 viikkoa, minkä aikana sitten suorittaa nämä tavoitteet, koska mun mielestä vuoden pituiset, tai jos sulla on tavoite vuodeksi, niin se on vähän turhan pitkä aika, että sitten se saattaa olla joku sellainen tosi iso tavoite, mutta mä tykkään jakaa ne vähän pienempiin tavoitteisiin, niin sitten mä voin jakaa ne 4. vuosittain, ja ne on jotenkin helpompi mielestä vaan päästä sinne tavoitteeseen. Sä voit hyödyntää tässä SMART-tekniikkaa, eli SMART on lyhenne englanninkielisistä sanoista specific, measurable, achievable, relatable ja time-bound. Piti oikein miettiä, muistaaks mä nää vielä? Kyllä muistan. Eli sen tavoitteen pitää olla tarkka, sen pitää olla mitattavissa, sen pitää olla saavutettavissa, sen pitää olla relevantti sulle ja time-bound, eli vähän ajastettu esimerkiksi se, että sulla on 12 viikkoa aikaa suorittaa tämä. Tarkan sä voit tästä tavoitteesta tehdä silleen, että esimerkiksi sen sijaan, että sä haluat olla urheilullisempi, niin sä voit sanoa, että mä haluan juosta 2 kertaa viikossa. Niin se on tarkempi tavoite. Seuraavaksi measurable, eli mitattavissa oleva. Sä voit tehdä tästä sun tavoitteista mitattavissa esimerkiksi siten, että 2 kertaa viikossa haluat juosta, niin sitten sä tiedät, että milloin sä oot suorittanut sen. Onko tää sun tavoite saavutettavissa, eli onko sulla kapasiteettia suorittaa tää sun tavoite, onko sulla taitoa siihen, onko sulla aikaa siihen, onko sulla kykyä siihen. Seuraavaksi, onko tää relevantti tää tavoite, tukeeko tää yksi tietty tavoite, esimerkiksi tää, että sä haluat juosta 2 kertaa viikossa, tukeeko tää sun muita tavoitteita tai muuten sun elämäntapaa. Ja viimeisenä, että on ajallinen, esimerkiksi se, että 12 viikon aikana just haluat suorittaa sen tavoitteen. Sä voit kirjoittaa erikseen päivittäisiä, viikoittaisia ja sitten vaikka niitä 4. vuosittaisia tai kuukausittaisia tavoitteita ja tapoja. Eli sä voit kirjoittaa vaikka just päivätasolla sen, että sä käyt maanantaina ja torstaina juoksemassa. Viikkotasolla, että sä käyt maanantaina ja torstaina juoksemassa. Ja kuukausitasolla se, että sä oot saanut 8 juoksua tehtyä kuukaudessa ja mitä nämä juoksut on ollut. Ja sitten 4. vuosittain sä oot käynyt 24 juoksua tekemässä ja mitä nämä juoksut on ollut. Eli tuossa oli mun vinkit, että miten kannattaa asettaa tavoitteita. Nyt mä kerron teille vielä mun tämän vuoden, tai oikeastaan tämän ensimmäisen 4. tavoitteet. Mä käytän tähän Notionia,
mihin mä kirjoitan mun kaikki tavoitteet. Ja mä käytän Notionia myös silleen, mulla on täällä esimerkiksi mun työjuttuja, että mitä kaikkea mun pitää tehdä. Ja niin kun sosiaalisen median kalenteri vähän niin kuin, jos vois sanoa, vaikka se nyt on vähän silleen epätarkka, koska mä en vielä niin säännöllisesti postaile sosiaalisen mediaan. Sitten mulla on kuntosalin puolesta somekalenteri myöskin täällä Notionissa. Ja sitten mulla on tällainen niin kuin planner-tyyppinen. Mä otan yhdeltä YouTubettajalta tähän inspistä. Mä voin laittaa sen nimen tähän. Voitte mennä katsomaan. Mä tykkään ihan sikana hänen videoista. Häneltä on ottanut tosiaan vähän inspistä tähän mun niin kuin sivuun pohjaan, minkä mä oon sitten suunnitellut tänne. Se näyttää tosiaan ensimmäiseltä neljännekseltä tältä. Eli mulla on tässä tavoitteet listattuna toiselle puolelle ja toiselle puolelle listattuna jokaisen viikon niin kuin update tai sellainen päivitys siihen. Eli mä kirjoitan joka viikko, että mitä mä oon tehnyt näiden mun tavoitteiden eteen ja onko onnistunut ja miten on vaan sujunut. Mun arki ja rutiinit on tällä hetkellä niin sekalaisia ja mulla ei oikeastaan ole mitään arkea, koska mä vaihtelen paikkakuntaa useammin kuin pesen pyykkiä ja mulla ei niinku ole sellaista hyvää rutiinia tällä hetkellä, niin mä en voi tehdä mun tavoitteiden kannalta sellaista suunnitelmaa, että joka tietty viikonpäivä mä teen tämän jutun ja tietty viikonpäivä tämän jutun, vaan mun pitää vähän soveltaa niitä aina erikseen joka viikon aikataulujen mukaan. Ensimmäiselle neljännekselle mulla on tällaiset tavoitteet. Nämä on jaettu tosiaan 3 eri kategoriaan. Ensimmäinen on niinku työ ja yrittäjyys. Toinen on treenaaminen eli liikunta ja 3. on ylipäätään elämä. Työn kannalta mun tavoitteena on julkaista 6 YouTube-videota tässä ensimmäisen neljänneksen aikana. Eli se tarkoittaa, että mä julkaisisin 1 YouTube-videon joka toinen viikko. Se on aika paljon pyydetty multa, koska mulla on aika paljon kaikkea. Mä en hirveästi niin kun kerkeä näitä editoimaan, mutta mä haluan oikeasti tehdä tätä ja mä tykkään näistä videoista. Treenin kannalta tää mun tavoite ei tosiaan ole nyt Smartin mukainen, koska mä en pysty suunnittelemaan sitä oikein mun arkeen, mutta tavoite on se, että mä pystyn tehdä päkkäriä missä vaan milloin vaan. Ja tää on tarkka tavoite, siis sitä se on. Tää on tosi randomi tällainen tarkka. Mulla on kyllä syy tälle tavoitteelle, että minkä takia mä just tän haluan opetella. Ja se syy tulee ehkä ilmi myöhemmin, joskus kyllä kerron siitä, mutta joo, sellainen. Ja mä oon huomioinut sen mun treeniohjelmassa esimerkiksi silleen, että mulla on plyometrisiä harjoitteita, eli sellaisia räjähtäviä ja niin kuin pomppuharjoitteita, jos näin voi sanoa. Nyt kun on vielä 3 viikkoa koulua, niin mä pääsen sitten Vierumäellä Voltti-areenalle ja muutenkin treenaamaan tätä. Ja multa kyllä onnistuu päkkäri, kun pystyisin tehdä sen maalla, mutta en ole niin itsevarma siinä, että missä tahansa tilanteessa voisin sen tehdä. Elämän kannalta mun tavoite on soittaa jollekin mun kaverille joka viikko. Ja mulla on ollut itse asiassa tää tapana varmaan viimeisen vuoden, että mulla on joka viikko tietty päivä, olisiko sunnuntaisin, niin muistutus, että soita jollekin kaverille. Kuulostaa tosi tyhmältä, että miksi mua pitäisi muistuttaa siitä, että soita sun kavereille, koska totta kai sä nyt haluat puhua sun kavereitten kanssa. Niin joo, totta kai mä haluan puhua niitten kanssa, mutta aina ei vaan muista, aina ei vaan kerkee. Niin toi on sellainen hyvä muistutus, joka toimii just mulle, että muista soittaa sun kavereille, muista ylläpitää niin kun kaverisuhteita ja muitakin suhteita silleen, että niin kun oikeasti ottaa yhteyttä. Ensimmäiseltä viikolta, eli mikä oli viime viikko, eli milloin vuosi vaihtui, niin mä oon tosiaan kirjoittanut tänne updatea tälleen. En julkaissut YouTube-videoa, tää videoidea meni pieleen. Mulla ei tää mikki toiminut, niin sit siitä videosta ei tullutkaan mitään, mä en saanut kuvaa sitä uudestaan. Temppuilua ei tapahtunut, hyvin meni sekin. Olin sosiaalinen ja soitin Venlalle. Eli joo, olin oikeasti sosiaalinen, siis tapasin ihan sikana uusia ihmisiä ja oli paljon sosiaalisoitumista kyllä viime viikolla uuden vuoden ansiosta. Ja soitin mun parhaalle kaverille, joka ei asu Suomessa tällä hetkellä, niin se oli niin kuin win-win siltä kannalta. Mutta tämän takia on mulle tosi tärkeää joka viikko niin kuin kirjoittaa jotain ylös, koska muuten mä en yhtään muista, että onko mä tehnyt töitä tämän tavoitteen eteen, ja sitten mä tajun joka viikko vähintään sen, että ai niin, mulla on nämä tavoitteet täällä. Sitten vielä lyhyesti mun tämän koko vuoden tavoitteista, niin nämä on sellaisia, mihin mä en ehkä niin paljon keskity. Mä en ehkä tee näiden eteen niin paljon töitä ja niin aktiivisesti, mutta nämä on sellaisia niin kuin kivoja juttuja, mitkä olisi sellaisia, että jos se tapahtuu, niin ihan sikakiva. Jos ei, niin sit ei. Mutta noi neljännesvuosittaiset tavoitteet on enemmän sellaisia, mihin mä niinku oikeasti panostan ja mihin mä keskityn, että näiden avulla mä saan paremman elämän, jos näin voi sanoa.
Mun täällä koko vuoden tavoitteissa on esimerkiksi tietty summa, että mikä on yrityksen liikevaihto. Ja että nämä yhtä mun kaveria 4 kertaa, koska me nähtiin viime vuonna 2 kertaa, niin mä laitoin tämän vuoden tavoitteeksi, että nähdään 4 kertaa. Ja sitten on, että käy reissussa mun koiran kanssa ja tällaisia niinku, vähän sellaisia simppelimpiä ja isompia tavoitteita, mitkä niinku oikeasti vaatii sen koko vuoden, mutta ne ei ole sinänsä tavoitteita, että ei haittaa, jos ne ei tapahdu. Tai no kyllä haittaa, jos mä en näe Elisaa 4 kertaa tänä vuonna, mutta kuitenkin. Tässä oli nyt lyhyesti siitä, että miten mä asetan tavoitteita, miten te voitte tämän avulla asettaa tavoitteita ja mitkä nyt on nämä mun tämän vuoden tavoitteet ja 4. vuoden ja miten mä itse toteutan tätä. Työkalut tosiaan, mitä mä käytän tässä on Notion, mikä on tällainen suunnittelutyökalu. Sen saa sitä voi käyttää selaimessa tai sovelluksen tietokoneella. Mä käytän itse eniten iPadilla. Ja se on tosi hyvä, että sen saa myös puhelimelle, koska sitten mä voin vaan kun reissun päälle niin kirjoittaa sinne jotain tai päivittää. Joka päivittäisenä työkaluna mä käytän mun puhelimessa sellaista sovellusta kuin Todoist. Se on oikeasti maailman paras tollainen to-do työkalu, sovellus. Se on itse asiassa mulla myös iPadilla. Se on tosi kätevä. Eli ilmanen ja sä voit vaan laittaa sinne isommat sellaiset kategoriat. Sitten niiden alle sä voit ottaa väliotsikoita vielä. Mulla on esimerkiksi kategorioita koulu, työ, harrastukset, muu elämä, tälleen. Ja sitten niiden alla on eri otsikoita esimerkiksi koulun alla. Mulla on kaikki plus sitten mä merkkaan siinä kaikki tehtävät, mitä mun pitää tehdä. Sitten sinne voi laittaa päivän, että mikä päivässä tulee näkyviin sulle siihen tämän päivän valikossa. Ja sitten sä voit laittaa vaikka silleen, että tulee joka maanantai tai joka kuukauden ensimmäinen päivä tulee joku tietty juttu. Mulla on aika paljon sellaisia rutiininomaisia juttuja, mitkä mulla esimerkiksi tulee joka sunnuntai. Siellä on varmaan 5 tai 6 eri juttua, mitkä mulla tulee joka sunnuntai, että nämä asiat pitää tehdä. Yksi niistä on toi, että päivitän noin tavoitteiden eteneminen. Kiitos ihan sikana, että videon toivottavasti katsoit tänne asti ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!